Eli me tultiin tänne Jyväskylän keskustaan vähän juttaan ihmisiä ja kyseleen, että mikä on Jyväskylässä se asia, mikä viehättää tai mikä on parasta. Joten eiköhän lähdetä kyselemään. No, mun mielestä opiskelijat ja sitten ihan tää, että se on yhdistettynä luonto ja järviä joka puolella ja kesällä paljon aktiviteettimahdollisuuksia. Mun mielestä ihmiset ihan tekee Jyväskylästä Jyväskylän. No Jyväskylässä parasta mun mielestä varmaan se, että järvenrannasta on aika kaunis kaupunki ja täällä on lähinnä kaikki palvelut, mitä perusopiskelija tai työssä käyvä ihminen tarvitsee. Parasta Jyväskylässä on ehkä se, että täällä tapahtuu aika paljon kaikkia kulttuurijuttuja, että on paljon kivoja keikkoja ja monta aktiivista teatteria ja tää keskusta on tosi simppeli ja täällä tapahtuu paljon. Ristikivi. Minkä takia? Koska siellä on koriskenttä. No ihmiset mun mielestä. Täällä on tosi mukavaa porukkaa. Että itse on opiskelija ja kaikki opiskelijat tulee toistensa kanssa hyvin toimeen. Niin sehän niinku tekee mulle ainakin semmosen hyvää. Mielestäni Jyväskylässä on parasta, että täällä on helppo liikkua pyörällä joka paikassa toiseen ja täällä on tosi hyvät liikuntapalvelut tarjolla myös opiskelijoille.